ei ole kysymys luontokuvasta, ei ole kysymys dokumentista, ei ole kysymys niin sanotusta realistisesta valokuvasta, vaan fiktiosta, mielenmaisemista. Että mistä kiinnostus yleensä tämmöiseen visuaaliseen ilmaisuun lähtee, niin se lähti tuommoisen ehkä 5 vuoden ikäisenä, kun olin tuolla Hämeessä tämmöisen Kylä-Sepän pajassa ja katselin siellä sitä seppää, joka siellä tuon ahjon liekkien valossa tako rautaa ja puhu rumia, jotka mä tajusin sillä lailla, että kysymys oli tästä, että seppä jutteli sille raudalle, että se oli tämmöistä keskustelua. Ja siinä oli semmoinen mystisyys, joka oli siinä pajassa. Ja sitten lähti sitten se, jonka mä oikeastaan vasta tajunnut ehkä 50-vuotiaana, että minkä takia mä oon kiinnostanut tämä valo niin paljon ja ennen kaikkea pimeä valo. Silloin kun ei näe hirveän tarkasti, niin mielikuvitus saa niin kuin vallan, eli kuvittelee enemmän kuin näkee. Ja juuri tämä Sepän paja oli sellainen, jossa syntyi tämmöistä pienen pojan mielessä siis tämmöisiä kaikenlaisia mielikuvia ja kuvitelmia. Ja se oli hirveän kiihottavaa, että sä saatoit kuvitella pimeä paja ja sitten liekkien loimotus siellä ja Sepän varjot siellä seinällä ja kaikki tämä, niin siitä lähti sitten tämmöinen ketjureaktio, joka johti sitten jossain vaiheessa johti esimerkiksi näihin pimeisiin kuviin. Maisema tuli mukaan oikeastaan jo silloin vuoden 60 alusta ja se oli niin kuin sellainen ikään kuin semmoinen kokemus, josta lähti sitten aika pitkä tämmöinen 50 vuoden juoksu tai kävely tai laahustaminen, miten se nyt sanoo sitten, niin mulle siis maisema on, se on fiktio. Siis mä en tee dokumenttia maisemasta, mä en tee perinteistä luontokuvaa, vaan mä teen siitä sen illuusion, mitä mä itse niin kuin koen siinä maisemassa. Ja sen takia siinä usein tapahtuu se, että mä rakennan niin kuin jonkinlaisen, kun mä näen jonkun kohteen, niin mä rakennan semmoisen tarinan sen kohteen ympärille, että se ikään kuin personoin sen, että se on, sanotaan nyt vaikka, että siinä on, istuu menninkäinen metsässä. Ja sitten mä rakennan tämän tarinan ympärille, mä rakennan sitten sen tavan, miten mä lähestyn sitä kohdetta ja miten mä, ennen kaikkea miten mä vedostan. Eli siis siinä on niin kuin valtaosa tästä sisällöstä niin muokkautuu pikkuhiljakseen vedostamisen kautta. Mä en käytä koskaan trikkejä, mä en koskaan käytä tämmöisiä tuplanegatiiveja, en ota taivasta erinekasta ja muuta kuvaa toisesta, vaan ne on kaikki siis tällaista niin sanotusta normaalista kuvaustilanteesta rakennettua ja sävyasteikon, minkälaisen sävyasteikon mä siihen rakennan, niin sitä kautta mä niin kun muutan sen kuvan siihen tämmöiseen lopputulokseen, mitä mä etsin siitä kohteesta. Mä etsin myös sellaisia valaistuksia, joissa luonto ei ole, maisema ei ole tämmöisessä pyhäpuvussa, siis niin kuin sanotaan, mä sanon niin kuin rippipuvussa. Ja sellaiset olosuhteet on merkittäviä sitä, että silloin on kaunis aurinkoinen päivä ja muutama pilvi taivaalla, taivas sininen ja näin. Sellainen kuvaus se mua ei kiinnosta tippaakaan. Et silloin kun maisema on niin kuin elää jossain tämmöisessä muutosvaiheessa, on tulossa myrsky, on lumisades tai on kova pakkanen tai muuta tällaista, kova tuuli, sumua,
ja tällaista. Silloin maisema on niin kuin työasussa, se ei ole niin kuin pyhäpuvussa. Ja ne hetket on niin kuin mulle sillä lailla kaikkein mielenkiintoisempia, että et mä niin kuin etsin tiettyjä semmoisia tilanteita, jossa maisema ei ole niin sanotusti kaunis. Kun ajatellaan, että se mitä on maisemassa on horisontti yläpuolella, on usein yhtä tärkeää kuin mitä on horisontti alapuolella. Eli pilvet on maiseman silmät. Väitän, että ihmisellä on perimässä jonkinlainen yhteys tähän luontoon, joka on esimerkiksi alkuperäiskansoilla, ja jota kautta siis ihminen ottaa vastaan luonnosta tämmöisiä signaaleja, viestejä ja tällaisia. Ja ehkä se, että mä hyvin paljon liikun ja olen liikkunut yksin tuolla, niin se on niinku herkistänyt sillä näkemään ja kokemaan sellaisia asioita, joita normaali pulliainen ei koskaan ehkä tule näkemään eikä kokemaan, ja sen tämmöisen alueen siirtäminen sitten niin kuin lopulliseksi kuvaksi, niin se oli niin kuin semmoinen ja on edelleen se sellainen suuri haaste siinä. Ja niin kuin esimerkiksi saamelaiset sanoo, puhuu etiäisistä, ja sitä normaali suomalainen pitää humpuukina siinä. Mulle etiäiset on ihan normaalia tämmöistä elämää tuolla maastossa, että otan viestejä vastaan ja sitten tapahtuu suurin piirtein jotain siihen suuntaan, mitä on tämä etiäinen on kertonut siinä. Että nämä on niin kuin sellaista vuorovaikutusta, niin mä käyn sitä keskustelua luonnon kanssa, maiseman kanssa. Mä sanotaan, että jos ajattelen tätä näyttelyä tai näyttelyitä, toista sataa näyttelyä 50 vuoden aikana, ja jossain vaiheessa tulee siis sellainen tunne, että nyt olisi aika laittaa kirjankanne kiinni, ja nyt se tunne on. Ehkä nyt sitten rupeaa olemaan tämmöinen, on kulkenut tämän tien sillä lailla loppuun, että ei enää synny näitä tämmöisiä uusia ajatuksia, eli on aika laittaa kirjankanne kiinni. Ja se onkin sitten sellainen kova paikka. Mun äitini sanoi aina silloin joskus aikoinaan, että pitää lopettaa silloin kun maistuu parhaimmalta. Nyt se on se hetki. Olin tuolla Käsivarressa kuvaamassa toukokuussa. Siellä oli paksu sumu, joka johtuu siitä, että hanget sulaa, ja jolloin yöaikana hanki kanto ja saattoi kulkea ja kuvata, koska oli yhtä valoisaa yöllä kuin päivälläkin siinä. Ja etsin tämmöistä seuraavaa mahdollista majapaikkaa siinä. Ja olin lähtenyt liikkeelle niin kuin aamuyöllä siinä. Ja oli semmoinen näkyvyys, oli ehkä semmoinen viitisen metriä siinä, semmoinen paksu sumu joka puolella. Sitten yhtäkkiä edessä näin jalanjäljet. Ja ajattelin, että okei, että ne varmaan sinne Kahperusvaaran kämpälle johtaa siinä, jota mä olin etsimässä, ja niinpä lähdin niitä jalanjälkiä seuraamaan. Jonkin ajan kuluttua pysähdyin, ja pysähdyksen syy oli, että karhu istui niiden jalanjälkien päällä. Tuijotimme toisiamme hievahtamatta, ja sitten 1-2 karhu vaan katosi. Sitten mä vaistomaisesti otin ton kameran jalustan niin kuin matkasauvaksi siinä ja lähenin sitä paikkaa sitten, missä karhu oli istunut. Mitään jälkiä siinä ei näkynyt. Kun mä tulin siihen paikkaan, niin jalusta humahti tämän
hangen läpi ja alla oli sulakoski. Eli karhu esti mut putoamasta sinne koskeen, jolloin mä niin kuin totesin vaan, että kiitos karhu, tämä oli hienosti tehty. Ja samalla mulle valkeni se, että ne oli mun omat jalanjälkeni, mä olin kiertänyt kehää. Ja yöllä mennyt, kun hanki kanto, niin sen joen yli siinä. Ja sitten kun tulin aamulla niitä jälkiä pitkin, niin rupesi jo sen verran tämä hanki antaa myöten, että jos mä olisin mennyt siitä, niin olisin pudonnut kameroineni sinne jokeen. Eli tämä oli niin sanottu etiäinen siinä.